On taas Kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta. Tervetuloa mukaan. Tässä ohjelmassa on vieraana Päivi Kuhalampi. Morjesta Päivi. No niin, hei vaan. Miten sulla menee? No kiitos, ihan tässä mukavasti mennään nyt kiireistä syksyä. Kyllä, tekemistä riittää. Niin. Tänään on aiheena pyhäkoulu. Toimit pyhäkoulun opettajana. Kyllä. Mikä sun oma historia on niin kuin pyhäkouluun liittyen? Ehkä jopa jo lapsuudesta. No näillä vuosirenkailla historiaa on jo aika paljon, että mistä asti lähdetään, mutta tosiaan niin mun oma äiti on ollut pyhäkouluopettajana yli 30 vuotta ja kotona piti pyhäkoulua ja semmoisia mukavia muistoja on siitä. Ja silloin lapsia kävi todella paljon pyhäkoulussa. Ja meillä oli tosiaan kotona kokoontui se pyhäkoulu ja oli isoja kekkereitä sitten, pikkujouluja ja joulujuhlia ja muita, että se oli aikamoinen semmoinen tapahtuma ja mukavat muistot. Niin, miltä se tuntui pienestä lapsesta, kun taas meille tulee kulmakunnan lapsia ja saa viettää aikaa yhdessä täällä meidän kotona? No sitähän odotettiin ihan innokkaasti. Kyllä varmasti. No, mitä sieltä on jäänyt mieleen? Äidin opetuksista ja ehkä muiden opetuksista, jotka on sulle pyhäkouluun pitänyt? No rukoukset varmaankin ja sitten ne laulut. Että nyt tosiaan on kovin monta lastenvirsikirjaa jo sen jälkeen ilmestynyt, mutta vieläkin sieltä uusimmistakin löytyy samojakin virsiä tai ainakin jollain tavalla uudella tavalla sovitettuja, mutta kuitenkin, että ne on elänyt läpi kaikkien näiden vuosikymmeniä. Onko jotain niin kuin erityisesti mielessä, että tämä oli semmoinen rakas virsi silloin pienenä? No kyllä mä muistan suojelusenkeliä on laulettu. Kyllä. Silloin lapsenakin ja on se vieläkin semmoinen merkittävä. No miten on kantanut sitten tähän päivään sitten ne opetukset, mitä siellä on noussut, että kun olet nyt jo vähän vanhempi kuin silloin, niin miten ne opetukset on kantanut tähän päivään? No kyllä siis semmoinen pohjavire, että kyllä siis ihan kasvatustieteilijät hän sanoo, että 6 ikävuoteen mennessä lapsi rakentaa käsityksen siitä, kuka minä olen, mistä minä tulen ja minne minä menen. Ja nyt on tietenkin pitkäänkin ollut vallalla sellaistakin ajattelua, että ei saisi niin lapsille kertoa omia ajatuksia ja tähän saa sitten rakentaa itse oman mielikuvansa ja maailmankatsomuksensa. Mutta tieteilijät kyllä sanoo näin, että mikäli läheiset ei sitä kerro lapselle, niin siihen 6 ikävuoteen mennessä lapsi sen jostakin rakentaa. Ja mikä se tänä päivänä on sitten, mistä lapsi rakentaa, niin ne on tämä media, kaverit, mikä tahansa. Että kyllä jotenkin näkisi, että meidän kristittyjen vanhempien ja kasvattajien vastuu on myöskin kertoa lapselle, että tämmöinen vaihtoehto on. Ja me ajatellaan näin. No miten sä rohkaisisit tämän päivän vanhempia kertomaan sitä omasta tärkeästä Jeesuksesta, joka on itselle niin tärkeä, niin saa kertoa sitä eteenpäin, niin myös rohkaiset, että miten itse olet sitä tehnyt ehkä omille lapsille? Niin, kyllä mä rohkaisen sillä tavalla, että ei sillä tavalla tarvitse sitä niin kuin pitää vakanalla piilossakaan. Että totta kai meidän oma elämä kertoo siitä, että miten me kohdataan lapsia ja läheisiä, että ne teot, että niinhän sitä sanotaan kaikista kristityistä, että ihmiset, jotka ei lue Raamattua, niin ei ne lue niitä evankeliumia sieltäkään, vaan ne lukee meitä, niin kuin meitä kristittyjä, että miten me toimitaan. Ja sitten niissä luontevissa tilanteissa, missä ne tulee vastaan, niin rohkeasti kertoo sen, että minä uskon näin, tai me kristityt ajatellaan tästä asiasta näin. Ja sitten semmoiset perinteet lapsille, että iltarukoukset ja ruokarukoukset ja muut, että se semmoinen rukoileminen on luontevaa ja avun pyytäminen jossain kipakassa tilanteessa, niin että voidaan rukoilla.
Ja varmaan itsekin olet semmoinen hyvä todistus siitä, että se mitä oma äiti on pitänyt sulle pyhäkoulua ja nyt saat toimia Alajärven seurakunnassa pyhäkouluopettajana, niin kyllähän ne on kantanut jo siinäkin mielessä, että haluat sitä samaa hyvää, mitä olet saanut jo sieltä lapsuudesta, niin antaa eteenpäin tämän ajan lapsille. Totta joo, että mulla on vanhin lapsi on 34 ja hän on ollut 1-vuotias, kun mä oon aloittanut pitämään pyhäkoulua kotona. Ja hän on nyt tosiaan sitten 34, niin mä oon sitten niinku 33 vuotta pitänyt pyhäkoulua. Ja aika hauskaa, että tänä syksynä tämä vanhin lapsi aloitti myös pyhäkouluopettajan. Sehän tuohan on niin kuin perheyritys teillä, että pidätte yhdessä hyvää Jumalan sanomaa esille, tosi tärkeää. No oman lapsen myötä ehkä, mutta miten muuten on tie johtanut pyhäkouluopettajuuteen? No joo, varmaan muistelen sitä aikaa sinne reipas 30 vuotta takaperin, niin meillä oli Kurejoilla oli tosi aktiivista pyhäkoulutoimintaa, että oli paljon pyhäkouluopettajia, oli paljon pyhäkoululaisia ja sitten kyllä se menee niin kuin monessa muussakin niin seurakuntaelämässä, että pyydetään mukaan. Että sitten oli tuttu pyhäkouluopettaja, joka pyysi, että hei, rupeatko säkin pitämään pyhäkoulua? Onko ollut jotain, kun olet saanut lähteä pitämään pyhäkoulua, niin semmoisia kokemuksia, että tässä saa todellakin palvella Jumalaa. Totta kai siinä, että saa jakaa sitä Jumalan sanaa, mutta nähdä myös sitä työnsä hedelmää. Kyllä, monta vanhempaa on nyt sitten, jotka tuo itse lapsia jo pyhäkouluun, jotka on ollut mun pyhäkoululaisia ja on pastoreita ja muita, että muista, että olet ollut mun pyhäkoulussa silloin. Että on ollut ihan hauskaa sitten, että se on kantanut ja siinä on ollut hedelmää ja toki muitakin vaikuttajia, mutta jäänyt mieleen vaan. Ja se on myöskin varmaan semmoista, että se ei ole, no tietysti näkee jo lyhyellä aikajänteellä niitä, että tapahtuu hienoja, että hei, toi lapsi rukoilee tuossa hienosti, mutta se, että jos jostain tulee jo pastorikin, niin siinä joutuu tekemään semmoista pitkäjänteistä työtä. Onko se aina helppoa sitten, että tämä kannattaa tämä tehdä? Onko se helppo nähdä siinä arjessa, että tämä mitä mä teen, tämä on tärkeää? Kyllä se palaute tulee lapsilta suoraan, että ne äänestää jaloillaan, että ne joko tulee pyhäkouluun tai ei tule pyhäkouluun. Ja vanhemmat tietenkin, että pienempiä niin vanhemmat tuo pyhäkouluun. Ja, että kyllä se tärkeää on, vaikka ajattelin, että nykypäivänä on niin paljon kaikkea tarjontaa, että tosiaan silloin kun mä olin pieni, niin eihän niitä nyt ollut niitä kerhoja ja tapahtumia ja harrastuksia lapsilla sitä määrää, mitä tänä päivänä. Mutta siltikin, että vanhemmat pitää tärkeänä sitä ja mun mielestä niin kuin se vielä korostuu nykypäivänä, kun on aika rajoitettua, että mitä me saadaan sitten muuten niin kuin puhua lapsille ja lähestyä hengellisissä asioissa, niin sitten on jotenkin itselläkin tosi vapauttavaa siellä pyhäkoulussa, että täällä mä saan puhua ihan, että nämä vanhemmat on tuonut nämä lapset tänne ja täällä me saadaan puhua taivaan isän asioista. Ja turvallinen ympäristö siinä lapsen kasvaa kristittynä ja oppia niitä asioita. No mitä hyötyä siitä? Lapsi käy pyhäkoulussa, mitä hyötyä siitä on siinä sen aikaisessa elämänvaiheessa lapsena, mutta että tässä vähän niitä tullutkin niitä pointteja, mutta että näin niin kuin konkreettisesti, että kun lapsi tuodaan pyhäkouluun, niin miten se sitä lasta rakentaa ja myös sitten vanhempana? Niin, no mä mietin sitä siitäkin näkökulmasta, että lapsella on oikeus ihan samaten hengelliseen kasvuun kuin kenellä tahansa meistä ja kuulla ne asiat. Ja sitten aika monesti kuitenkin niin kuin seurakunnan tilaisuuksissa niin ne on suunnattu aikuisille, ne puheet ja saarnat, että tavallaan se on se paikka, missä lasta voidaan kohdata ikätason sopivasti. Ja sitten ne kysymyksetkin on monta kertaa semmoisia, että joskus jopa tuntuu, kun on ollut itse pyhäkoulussa mukana tai opettajana tai sitten kuulijana perhepyhäkoulussa, niin tuntuu, että tässä on itsekin rakentunut enemmän kuin jossain aikuisten tilaisuudessa. Että ne on niin perustavaa laatua olevia ne lasten kysymykset ja ne asiat,
millä tasolla kohdataan. Onko jotain esimerkkiä antaa, että miten se on niin kuin haastanut se lapsen kysymys, että hei, tässä me joudun itsekin miettimään, että oikeasti missä tässä kristiuskossa on kyse ja mitä tässä Jeesuksen opetuksessa on kyse, niin onko jotain semmoista, että on joutunut oikeasti miettimään, että hei, tässä mä itsekin opin asioita, kun tuo lapsi kysyy? No varmaan just pyhä henki on tietenkin semmoinen, joka ei ole ihan helppo juttu niin kuin missään ikävaiheessa, mutta siinä joutuu kyllä miettimään niin kuin itsekin niitä asioita. Ja sitten kyllä aika monesti niinku just niinku pääsiäisen kohdalla, kun käydään pääsiäisasioita läpi, niin sitten kun meillä täällä Etelä-Pohjanmaalla varsinkin, että on tämä pääsiäiskokkoperinne, niin sitten lapset kyselee, että miten tämä nyt sitten, että mitä yhteistä tällä on niin kuin kristiuskolla ja meidän tällä eteläpohjalaisella pääsiäisen viettotavoilla. Ja siinähän mennään tosi kauas, mennään niin kuin ihan tuonne kansauskontojen lähteille, että silloin sukelletaan historiaan aika syvälle, että mihin nämä perustuu ja sitten taas, että miten kristiuskoa vietetään. Ja se on monelle nuorelle vanhemmallekin niin uusi juttu, käydään jossain perhepyhäkoulussa läpi näitä asioita. Että ai niin, mutta koska tullut tuotakaan ajatelleeksi, että miksi täällä nyt näitä kokkoja poltellaan. Tai. Kyllä, no sitten niin, perhepyhäkoulu. No minkälaista pyhäkoulutoimintaa on Alajärvellä? Minkälaista pyhäkoulua vedätte ja miten se toiminta niin kuin täällä konkretisoituu? Minkälaisiin tilanteisiin ihmisen on mahdollista tulla pyhäkouluun? Joo, meillä toimii täällä Alajärvellä, niin Paalijärvellä toimii pyhäkoulu ja ne on kotipyhäkouluina siellä. Ja sitten meillä on Kurejoilla, tällä hetkellä minä olen yksin pitämässä siellä Kurejoilla ja meillä on perhepyhäkouluna se, eli meillä saattaa joskus vähän vierähtää aikaa siellä, että on aikuisia mukana ja sitten aika kivasti meillä on ollut nyt jo reipas vuoden päivät, niin se on myös kansainvälisenä pyhäkouluna, että meillä on siellä maahanmuuttaja-aikuisia ja tulkataan sitten pyhäkoulua, jos on vielä kielitaito-osalla semmoista, että ei vielä pysy mukana. Ja siellä tulee monenlaista keskustelua sitten aikuistenkin kanssa. Ja nyt meillä on uutena sitten aloitettu tässä keskustassa, että ei ole vuosikausiin ollut. Monenlaista viritelmää on täällä ollut. On pidetty sakasti pyhäkouluja ja kirkkopappilassa on joskus ollut Jumalan palvelusten aikana, mutta nyt on tosiaan tuossa päiväkerhon tiloissa 100-kielessä niin aloitettu tämmöinen kansainvälinen pyhäkoulu ja se on kyllä ihan perheille suunnattu, että sinne voi tulla kyllä aikuisiakin ja siellä on sitten aina välillä on meitä kantasuomalaisia pitämässä ja välillä on sitten ollaan saatu vahvistuksia tuolta Inkerin kirkosta, niin on sitten sieltä pyhäkouluopettajia, jotka asuu Alajärvellä. Minkälaisia kokemuksia siinä on, kun eri kansallisuudet tulee yhteen, niin pyhäkoulun merkeissä, niin minkälaisia kokemuksia siitä on tällä Alajärvellä? No kyllähän se tosi rikasta on. Kyllä niissä tilanteissa varsinkin oppii itsekin tosi paljon. Ja musta on aika hauskaa, että meillä on, että he toivat tosiaan sieltä Inkerin kirkostakin, niin noita lastenvirsikirjoja, jossa oli sitten niin kuin 2 kielellä, oli venäjäksi ja suomeksi ja viimeksi laulettiin sakkeuksesta, kun sakkeus tuli alas puusta, niin laulettiin lastenvirsi suomen kielellä ja venäjän kielellä. Miten se opettaa lasta sitten, kun saa olla jo eri maalaisten kanssa tekemisissä ja yhdessä, niin semmoista niin kuin, varmaan ainakin niin kuin ennakkoluulot hälvenee ja muuta, kun saa pienestä pitäen olla yhdessä. No sitäpä me toivotaan, että tavallaan se semmoinen erilaisuuden kunnioittaminen ja sitten kun on ihan eri asia kuulla jotain asioita jostain aikuisten puheesta ja mitä siellä on kuin se, että sä oot pyhäkoulussa laulamassa lastenvirttä, niin se maahanmuuttajakaverin kanssa ja tulee sitten niitä kaverisuhteita, että kun yksilötasolla kohdataan ihmisiä, niin nehän ne parhaiten niitä ennakkoluuloja sitten hälventää. Kyllä. No sitten kiinnostaa kysyä tällaista, että kun itse teet päivätyössä myös muualla, et ole seurakunnan työntekijä ja jaksat vielä sen lisäksi palvella seurakunnassa, niin mistä voima siihen, että se ei ole vaan se työ ja oma arki, vaan sitten haluaa lähteä seurakuntaan ja haluaa lähteä palvelemaan nyt tässä kohtaa pyhäkoulun merkissä ja paljon muussakin?
Niin, tuo on vähän vaikea kysymys. En mä oikein osaa siihen sanoa muuta kuin, että kaippa meille jokaiselle se voima annetaan. Että sen näkee merkityksellisenä, se on tärkeää ja joka hommassa niin win-win siitä sitten itse saakin voimaantuu siitä. Että se on myös omaa hengellisen elämän hoitamista. Niin, toi on varmaan semmoinen hyvä teema myöskin, että kun joskus lähteminen on vaikeaa. No sä oot lähtenyt seurakuntaa ja sitten oot saanut siitä. Niin se on varmaan semmoinen rohkaisu, että joskus kannattaa mennä katsoa, että mitä siitä voi itse saada. Ei pelkästään sen takia, mutta myös sen takia, eikö? Totta. Minkälaisia kokemuksia on siitä, kun on saanut palvella ja huomannut? Joskus on varmaan niitä päiviä, että no tänään ei jaksa, mutta sitten kun lähtee tilaisuudesta, niin kyllä onneksi lähti. Tuleeko niitä tilanteita? Kyllä varmastikin joo. On joo. Se on ihan totta, että joskus voi olla niinku semmoinen lähteminen raskaampaa tai sitten se niin jotenkin tuntuu, että olosuhteet jotenkin hyökkää vastaan, että kaikenlaisia vastuksia niinku siihen tulee, että ikään kuin se ei olisi mahdollista. Ja sitten kun se on tosiaan se tilaisuus ohi tai palvelutehtävä tai on sitten ollut itse vaan niin kuin siellä tilaisuudessa ihan mukana, niin sitten hoksaa, että kyllä olipa hyvä, että ilmanko se oli niin vastusta. Niin. No joo, mä voisin ehkä tuohon vielä lisätä se, mutta se kuitenkin, että meillä on täys vapaus siihen. Että mullakin on niin kuin elämässä ollut monenlaisia hetkiä, että ne leiviskät on ollut jossain muualla, ne on ollut siellä kotioloissa, että meillä on pitkällä välityksellä monta lasta, niin kyllä. Silloin kun ne lapset on pieniä, niin silloin ne tarvii sitten, että ollaan kotona ja joskus lähdetään johonkin, ja ehkä just tuommoiset pyhäkoulut ja nuo, niihin on helppo lähteä sitten lasten kanssa, että tavallaan se semmoinen niin kuin vapaus siinäkin. Kyllä. Että omien voimien mukaan ja sen, missä näkee, että missä on se paikka sillä hetkellä, missä tarvitaan. Ja se on varmaan myös yksi semmoinen vapautus, että miten itse olet saanut kotona oppia kristillisiä asioita, että myös siellä kotona ollaan kristittynä ja niille omille lapsille, niin se on palvelupaikka, mikä on äärimmäisen tärkeä olla niiden omien lasten kanssa ja opettaa heille ja olla heidän elämässään esimerkkinä kristitystä. Meillä on täällä Kuhalammen Päivi ohjelmassa mukana ja ollaan puhuttu pyhäkouluista. Ja nyt otetaan siihen vähän tämmöistä raamatullistakin näkökulmaa. Tärkeä kohta Markuksen evankeliumista luvusta 10. Jeesuksen luo tuotiin lapsia, jotta hän koskisi heihin. Opetuslapset moittivat tuojia, mutta sen huomatessaan Jeesus närkästyi ja sanoi heille: sallikaa lasten tulla minun luokseni, älkää estäkö heitä. Heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Totisesti, joka ei ota Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, hän ei sinne pääse. Hän otti lapsen syliinsä, pani kätensä heidän päälleen ja siunasi heitä. Nostit tämän Raamatun kohdan esille, kun mietittiin tässä tätä ohjelman sisältöä, niin millä tavoin tämä niin kuin herättää sinussa ajatusta, että tämä oikein rohkaisee sinua niin kuin pyhäkouluakin pitämään ja muutenkin tämä teema? Tuosta saisi varmaan aika montakin semmoista juonnetta siitä, tai että mikä niin kuin nostaa sen pyhäkoulun tärkeäksi, mutta jos nyt ajattelee vaikka lähetystyötä, niin mun mielestä tuohon Raamatun paikkaan vedoten pyhäkoulu on mitä suurimmassa määrin sisälähetystyötä. Että mä koen sen niin kuin, että olen lähetystyöntekijä. Kyllä. Tavallaan niin kuin siinä tehtävässä. Ja sitten myös se, että lapsilla on oikeus niin kuin kuulla myös jo pienenä. Ja vielä suuremmassa määrin, niin kuin alussa puhuttiin, niin jo pienenä siitä ja kokea sitä turvaa ja että mistä se turva löytyy tässä maailman myrskyissä. Ja sitten kyllä kasteopetuskin velvoittaa niin kuin opettamaan. Kyllä. Että jos ei lapsi, ja sitten niin kuin sanoin alussakin, että tavallaan niin kuin tässä yhteiskunnassa tuntuu, että mennään aina vaan ahtaamalle, että mitä saa niin kuin julkisesti
puhua, että lapsille tulee ehkä vähän vähemmän niitä mahdollisuuksiakaan ja tilanteita, mitä takavuosina, missä niin kuin pääsee kuulemaan niin kuin kristittyä sanomaa. Niin kyllä mun mielestä niin kuin kaikella lailla toi Raamatun paikka rohkaisee vanhempia ja kasvattajia ja mummoja, pappoja, vaareja, kummeja, kaikkia niin kuin kertomaan lapsille. No sitten ehkä semmoinen ennakkoluulonkin hälventämiseksi, niin kysyn, että kun lapsi tulee pyhäkouluun, no tuossa aikaisemmin jo puhuttiin vähän siitä, että se on niin kuin turvallinen ympäristö niin opetella näitä asioita, mutta eikö ole niin, että se ei ole mikään taakka, mitä heidän harteille lasketaan, että no niin, nyt sun kuuluu olla kristitty ja uskoa Jeesukseen, vaan se on toivon näkökulmaa, mitä halutaan sillä tuoda. Kyllä se on toivon näkökulma ja sitten siellä tosiaan niistä asioista puhutaan, rukoillaan, lauletaan. Raamatun kertomukset on aika jännittäviä ja monesti siellä on niinku tämmöisiä havaintojuttuja, jopa draamaa, mitä kaikkea piirtämistä, että kaikkea tehdään lapsen ehdoilla. Ja kaikenlaiset kysymykset mahtuu mukaan, myös ne epäilevät. Kyllä, ja niihin saa vastata, ja itsekin, kuten tuossa aikaisemmin todettiin, niin saa kasvaa uskossa myös opettaja, että kun saa olla vastaamassa niihin lapsien haastaviin kysymyksiin, niin kyllä se on semmoista, että kyllä se on seurakunnassa jokaisella paikka jotenkin, että se, että lapsi saa olla opettamassa, että se ei ole niin kuin vain yksipuolista, että opetetaan lapsia, vaan lapset myös opettaa varmasti opettajansa. Kyllä. No onko siitä muuten hyötyä pitää niin kuin kristinuskoa esillä vai onko se jo mennyttä aikaa ja vaan jonkun pienen, että ne uskoo, jotka uskoo, vai onko sitä hyötyä pitää sitä esillä? No kyllähän me ajatellaan tässä länsimaisessa yhteiskunnassa niin, että meillä on kuitenkin Suomessakin, niin kristiusko on vahvasti meidän kulttuuriperintö ja semmoiset tavat ja hyvät käytöstavat ja etiikka ja elämän kunnioittaminen ja lähimmäisen rakkaus ja lähimmäisen kunnioittaminen, niin sieltähän ne nousee. Ja jos nyt pyhäkoulussakin puhutaan lasten kanssa vaikka kultaisesta säännöstä, niin sehän jo ohjaa meitä siihen, että voi kun me kaikki ihmiset noudatettaisikin sitä, että ei sitä niinku välttämättä tulla aatelleeksikaan, että mistä ne nousee. Sieltä Raamatusta, sieltä meidän kristiuskosta nousee, että kaikki mitä haluat ihmisten tekevän teille, tehkää se ensin heille. Ja monia on semmoisia jotain vaikka sananlaskujen kirjoissa ihan niin kuin ihmisten kielissä tuttuja sanontoja ja sitten niin kuin ihmettelee, taitaa nousee Raamatusta, mutta ne on ollut niin kuin tavallisia ihmisille, niin ei edes ymmärrä, mitä kaikkea hyvää myöskin kristinusko on saanut aikaa. Näitä me ollaan opittu ja mun mielestä meillä on oikeus ja velvollisuus kertoa näitä myös meidän lapsille ja lapsenlapsille. Kyllä. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos Päivi Kuhalampi, että olit mukana Kotikirkon kanavalla. Kiitos, kun sain tulla. Hei, muistetaan näitä pyhäkouluopettajia tärkeissä työssään niin rukouksi. Se, että he saa olla julistamassa evankeliumia tämän maailman lapsille, niin se on äärimmäisen tärkeää työtä, että nuorilla on tulevaisuudessa toivo. Että he uskoo synnit sovittaneeseen Jeesukseen, he saa oppia kuka on rakastava Jumala, ja se, että se antaa myös heille sen arvon, että heidät on luotu Jumalan kuvaksi. He on mittaamattoman arvokkaita. Ja tämä on semmoinen uutinen, että tämä on maailman paras uutinen. Se, että Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoi, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ja ei Jumala lähettänyt poikaansa niin kuin jonkun vähäpätösen, että no pitää toikin nyt hoitaa, vaan hän lähetti Jeesuksen tänne rakkaan lapsensa vuoksi, meidän kaikkien ihmisten vuoksi, koska hän rakastaa meitä niin valtavan paljon. Mutta hyvä kuulija, muista näitä pyhäkouluopettajia rukouksiin. Tällainen oli tämänkertainen Kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Malkasilta ja vieraana oli Päivi Kuhalampi. Palataan asiaan taas ensi viikon torstaina, jos luoja suo. Kello 17 Järviradiossa ja kello 18 sitten voi kuunnella YouTubesta puheosuudet.
tästä ohjelmasta. Moikka!